Isä meidän, joka olet taivaassa, pyydetty olkoon sinun nimesi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Taivaan isä ja enkelit, pidä meistä jokaisesta hyvää huolta. Lähetä enkeleitä jokaiselle lapsiperheelle ja meidän ikinuorille ja kaikille, että he selviät tästä päiväretkistä ja päivinöyretkissä. Taivaan enkeli pitää lapsista, nuorista, koulutiellä ja rakkauden hetkissä hyvää huolta. Pidä koulukiusaaja pois lapsen ja nuorten läheltä ja työpaikkakiusaaminen kiusaaja pois. Maa korvessa kulkevi lapsoseen tie. Ihana enkeli, rakkauden tuo, niin pitkä on matka, ei kotia näe. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie, maan korvessa kulkevi lapsosen tie. Enkeli taivaan lausui näin, miksi hämmästyt säikähtäin. Mä suuren ilon ilmoitan, maa kansoille nyt tulevaan. Taivaan isä pitää lapsista ja nuorista kaikista hyvää huolta, hellyyttä tähän arkeen. Voimia poliiseille, hätäkeskukselle ja muille ystäväpiirille. Nähdään ja kuullaan rotaveteraanitotet ja muut. Laamu.